Oi, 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 katsopas mitä minä löysin. No ei tämä paskanen puhelin. Ohjeet, käyttöohjeet meidän vaaralliselle pelikoneelle, jolla voi ilmeisesti paljastaa turvallisuussalaisuuden. Joo, kyse on Essin joululahjasta ja tämmönen pelikone, jossa on sitten vanhoja Nintendo-pelejä. Ja sen pystyy yhdistämään sitten tuohon televisioon, että saa siitä kuvan. Tuolla on lista niistä peleistä. Tommonen. On se kyllä todella vaarallinen laite, kun en tiedä. Pystyy paljastaa turvallisuussalaisuuden. Kyllä siihen näköjään muistikortin saa, mutta ei me olla ikinä sitä siihen tökätty. Koska sitä on käytetty vaan pelaamiseen. Siellä on lista niistä peleistä. Semmonen. Voi, oishan se kiva päästä Donkey Kongia pelaamaan pitkästä aikaa.